Te lähdette nyt minun mukaani. Meillä on ohjelma kesken. Nyt teidän on kyllä pakko lähteä. Moikka Irma! Muista sitten laittaa siihen jalkaan voidetta! Okei! Tulpa tänne mielisairas. Jaa, mä olen mielisairas! Ja muista laittaa siihen päähän voidetta. Kiitos! Noin, lähdetäänpä ruokatauolle. Ai, olet varmaan uusi asiakas. No en! Au! Olen lääkäri! Anteeksi, olen uusi. Ei se mitään, olet tosi vanha. Mitä sulla on käynyt? Olin siilitappelussa. Piikikäs siili. On mentävä. Onne! Kade ja tyttö, tulkaa kohta! Parempi hoitaa heti pois alta. Mitä nyt mäksyy? Hei, te tulitte jo! Minä olen rohkeampi, minä voin mennä eka. Toivottavasti ei ole minun vuoroni. Itse asiassa juu, voit istua. Koska olit rohkeita, saatte palkan. Heippa! Moikka! Oliko siellä pelattavaa? Ei ollut. Sieltä saa herkkuja, jos on kiltti. Jee!